Satu tolpa väärälle puolelle. Linnera pelaa tosi kovaa Suarezia vastaan käsiin, niin on pelattavakin. Koska jos ei pelaa, niin Suarez tekee maali. Pelattua Xandelle. Nasserille. Vähän tuurilla Suarezi. Vihanen veto ja Penno Hansian jala Rantanen. Kovaa maalilta ulos Suarez. Suarez pistää kolmannen maali. Nyt on hiukan avonainen tämä vieraiden puolustus. Hyökkäys sen sijaan on erittäin tehokas. Neljäs pallon takana. Tuleeko se? Siitä tulee sentään. Yhteen ne. Siis Maria Suarez pallottelee. Sitten Pikkarainen ja Gutierrez. Nyt kohta tulee veto olla jo niin lähellä. Ja sieltä tulee Sismarin Rantanen torjuu. Ja siinä sitten Josep.